Pay attention, you might learn a thing or two. I just polished my grapple. Trust nature, then trust yourself. This is your champion. Okei, tuo on vissiin aika paljon pelannut. Tuo on vissiin aika paljon pelannut, kun sillä on vittu... Mitä se oli? 1 400 000 metriä. Muut tyypit. Tai ryhmä niinku mennyt tuolla chiplainilla. Me ollaan aina se tehtävänä vittu, ei saa vittu yhtään metriä saatana. Kuka ei koskaan käytä nyt mun grapplin tai... Let's land here. Vittu. Saatana. Pathfinder. Kyllä me tiiä, että se voi olla joku kovin. Me mennään nyt tänne saada. Tänne tulee yksi tiimi. Ehkä. Elimme tonne vasemmalle. Meillä ei purppura sniperi tähtää. Hei, tossa. Medkitti. Eikö tää nyt heavy mäki? Nyt tois heavy asa aika kova. First blood. The battle begins. Emmeti. Jonkunlainen heavy ase pitäisi löytää. Graveling. Jaha, joku ampuu täällä. Heavy panoksi mästetti. Sniper stokki. Nyt on saa kovaa, kun löytää se hemlock ja sniper. No, siinä on Spitfire, Flatline. Mä otan varmaan Spitfire. Ja nyt me säästän nää tohon sniperi varten. Here I go. Lopulta. One minute. Ring nearby. Pitäisikö muuta lopettaa tuo? There's a great distance between us. Scanning for the next ring. Use your map to guide you. Saha tietä muutu ympyrä tosta laskeutuu. Tää laskeutuu kun siirtyy. Nyt tää jätkä menee jo tuo kaupungin laivalle vaatana. Tietysti jos siellä löydät jostain sniperin, niin ne voi ottaa ne sinulle. Aa. Oh, sinulla kannattaa löytää, jos se löydät sen
kultase. Hoppapi siihen. Zipline deployed. Tuo Devotion silloin parempi kuin Spitfire, koska se on nyt ainakin sellainen hidas, että sun pitää ennen kuin se tyyppi tulee, niin sun pitää jo alkaa ampusta. Niin menee sen käynnistymis puoli sekuntia. Tai sekunti. Mutta sit... Siis se on samalla kuin Spitfire tuo... Niin, siis siihen menee sellainen kultainen... mikä vittu se oli? Supercharger vai mikä se oli? Sellainen pieni. Mitä noit on? Noit hop-up tai double tap ja sellaista. Kyllä se huomaat, jos se löydät. Niin kannattaa silloin tiputtaa se Spitfire pois, koska tuo tulee silloin tuo Devotion olemaan vitun hyvä. Se on oikeastaan, että jos joku tulee sinut vastaan, niin se saa kaadettua se aina. Lähitaistelus. Se käynnistyy ihan vitun nopeasti. Ja se on ihan vitun nopea, kun se ampuu vittu paljon nopeammin kuin tuo Spitfire. Nyt meillä ei ole. Nyt me löysin ton saatanin. Sniperin. Täällä on extended energy magi siihen devotioniin. Purpura. Mitä siihen menee 54 vissiin panoksi? Extended light mag here. Level 3. Juu. Täällä on muuten energia. Calling in a landline package. Tää jätkä menee ihan varmasti, ettei juttu muuten. Sieltähän se on juoksimassa. Shieldit. Sniperi optikki. Pitäisikö mun vaihtaa se tähän? Ei vittu, mulla on samanlainen. Here. Sniper. Missä tuo alus lentää? Mä kuulin sen jossain tuo. Zipline deployed. Target spotted. Onko? Ei se ole ketään. Vaan vissiin merkkaista. Replicator being delivered. Replicator on high. Ole käyty tuolla keskellä kämppää. Pitäisikö mun ampua tuo vittu paska alas? Cargo bot shut down. No. Ei itse asiassa. Se on ihan vitun paska mun mielestä. Se on vielä hitaampi, kun Devotion käynnistyy, vittu. Ja se on ihan vitun tuo epätarkka. Mitä vittu joku ampuu mun tuolta? Haa, se on tuolla vittu jossain toisella puolella tuolla 40. Tuleeko tänne vai? Hostile detected. Se on jostain täällä. Jaha! Nehän alkoi tulla tähän kunnolla.
Mihin lähti? Tuolla. Toinen maito. Tapoin. Miks mut nyt ammutaan? Vittu vieressä. Toki on mua aikaa. Ja viimeinen on tuo. Hyppäs alas. 30 seconds remain. The ring is nearby. Recharging my shields. Tulee tänne päin. Tuolla. Vieressä. 10 seconds. The ring is close. Calling upon nature's help. Vittu, se vaan nössöilee tuolla. I am taking fire, friends. Tuolla se on sisällä toinen, tuolla kattolla. Setting up a zipline. Zipline here. Aluekin tulee se. Jup. Me ei pitäis käydä hakea ton tuo banneri. Tapeta aikaan nää vihut. Ne juoksee kohta tänne. Tulee tänne päin hako. Mis ne on? Siellä! Se on tuo... Mega-haketto... Mega-haketto kortin nopeasti. No, me sai ton kortin. Lähtekö sen karkuun? Okei. Tuolla ylhäältä. Ammui pari kertaa. Sitpä saa last. Me ei pitäis käydä respawnina tää jätkä täältä. Tuo on vissi viimeinen respawni paikka. Me koitan juossa sinne. Juh. Me päästään respawniin. Pääsääkö mä tuun talossa sieltä? Täällä on muuten joku vitsi täällä talossa.
Hyvä. Mennään tänne talossa. Vittu, kun pääsee te paheittaa jonkun... Motin hiila. Hyvä. Vittu, nyt me ei enää saa ton vittu banneri saatana. Nyt menee tää niin paljon, että mä jo pakko hoita. Vittu, kun löytyis jostain shieldiä saatana. Tossa on muuten joku mennyt, missä siitä on ylös. Ei sitä saa sitä vitun korttia enää. 40 sekuntia sitten. Mennyt tätä pitkin. Jep! Pakko mennä. Tuolla on shieldi. Katokko tuo aluekin lähtee minuutin tästä. Recharging my shields. 1 minute remains. The ring is close. Täällä on näköjään replikaattori. Tuolla tyyppi juokse. On kämppä. Jep. The ring is close. Ei mieluita, koska... ne kuulee. No, tol siis sä. Ottaa tästä aika. Koska ne on tol siis sä. Okei, okay, nyt mennään. Kaksi hostaa, eli tuolla sisällä. Molemmat laatikot. Hyvä. Osui 15. Tulee sun vieri. Nice. Toinen on täällä jossain. Muualla. Se on just tästä tulos. Ne kokeil. Lähet karku. Me tarvii äkkiä heavy panoksi. Noin. Mennäänkö tepä alueelle vai? Ota vaan. Katsotaan missä se on. No hostile. Se on mennyt alueelle. Se on kierrännyt täältä alueelle. Tuo se on. Vettiin äsken hiilinkin. Ei onks tänne päin? Noin, nyt mä alueella. Mä otan sniperi. Se joutuu juossa itsekin alueella. Se oli siellä. Nyt se on tol sisällä. Osuin. Sille ei oo enää armoreet. Se meni taas sisälle karku. Siellä se on sisällä juokse. Lähti karku. Hyvä. Vetelee hiilinkin tuolla. Se on alueen ulkopuolella. Osuin. Noin. Sniperilla. Tuli vähän esiin sieltä, niin ei muuta kuin vittu triple peli sinne saada. Huppu, hyvä oli.
You are the Apex champions. Tääkin jatkaa to loppuun asti, vittu. Tuhat neljästä jamaa kerrottu. Ei saatana. Vittu kun oli vittu sellaset, vittu pääs vittu ampumaan, mut ei saanut kaadettua, saatana.